niissä on kyllä omat puolensa. En tiedä, sillä on niinku, tiedätkö, kun kolikko ja sitten menee silleen tik. Toisella puolella jotain, toisella puolella jotain, mutta et sä koskaan muista kumpi oli kumpi. Jos joku sulta kysyy, että no, oliko se nyt se kolikon kääntöpuoli? En minä tiedä. Kumpi se kääntöpuoli on? Mikä sun mielestä kolikon kääntöpuoli? Älä ajattele. Ota urpo. Onhan sillä reunatkin.